Moro! Tällä kertaa mulla on arvostelussa Nikon 1J5 kompakti järjestelmäkamera. Ja me sanon tähän ihan heti alkuun, että me en siis todellakaan tiedä valokuvaukseen liittyen paljon mitään, me en tiedä näistä objekteista paljon mitään. Me nyt on vaan huomannut sen, että tällä objektilla ainakin tällä ei pysty zoomailemaan kovinkaan paljon, mutta minä ajattelin kertoa kumminkin yhdellä tämmöisellä videolla hyvät ja huonot puolet tästä, mitä ei tuu esiin missään näiden verkkokauppojen myynti-ilmoituksissa. Että minä haluaisin varoittaa yhdellä tämmöisellä videolla näistä hyvistä ja huonoista puolista ja minkä takia tämä kamera oikeasti kannattaisi ostaa ja onko tämä just sulle hyvää. Aloitetaan näistä hyvistä puolista ja ensimmäinen hyvä puoli on tässä kamerassa tämä kääntyvä näyttö. Eli näyttöä voi käännellä alas ja sitten ylös ja pystyy ottaa hyvin nämä selfiet. Ja pystyy katsomaan videokuvauksen aikana, että varmasti kamera on tarkentanut sut, että se ei ole tarkentanut mihinkään ihmeelliseen paikkaan. Ja tää oli yksi sellainen ominaisuus, mikä piti olla tässä kamerassa, että muuten minä tätä olisi ostanut, jos tässä ei ole kääntyvää näyttöä. Että tää on myös erittäin hyvä, jos on vaikka väkijoukon keskellä ja haluaa ottaa vähän korkeammalta kuvan, niin pystyy katsomaan tästä näytöstä, koska tämä pystyy kääntelemään tätä näyttöä ihan miten haluaa tänne alas ja ylös. Että tää oli todella hyvä ominaisuus tässä kamerassa. Tässä on myös erittäin hyvä videokuvaus ja kuvan laatu ylipäätään, että kuvan laadusta ja videokuvauksesta me voisin antaa oikeasti 5/5. Niin kuin tämän arvosanan, koska mä olin ihan yllättynyt, että tämä tarkentaa näinkin hyvin tämän videokuvauksen aikana. Että tämä tarkentaa todella paljon paremmin, mitä tämä meidän vanha videokamera, millä me ei tällä hetkellä kuvaan. Ja tämä kamerahan maksoi mulle 399 €, minä tilasin tämän verkkokauppa.comista, mä olisin saanut tämän halvemmalla Gigantista 349 €, mutta siinä olisi mennyt yli viikko enemmän, että se olisi tullut mulle, ja ei se 50 € nyt niin paha hinta ole, että minä saan sen puolet nopeammin. Ja todella nopea toimitus oli ensinnäkin verkkokauppa.comilta. Minä sain tämän 2 päivässä. Ja kamera ei myöskään maksanut kovinkaan paljon näihin ominaisuuksiin ja kuvan laatuun verrattuna. Mutta sitten näihin huonoihin puoliin. Minä voisin ihan sen nopeasti kertoa tässä, että se tuli mullekin ihan yllätyksenä, että kun minä ostin tämän kameran. Ja mulla oli tämä näyttö ihan täällä pohjassa. Minä aloitin videokuvauksen niin, ja yleensä kun minä kuvaan vaikka tämmöisiä vähän rennompia videoita, niin minä saatan videokuvauksen aikana nostaa tämän näytön tänne ylös, jos minä kuvaan sitten näin niin kuin itseäni, ja sitten jos minä haluan kuvata jotakin tiettyä esinettä, että minä itse katson sitä, niin se videokuvaus keskeytyy, kun minä säätelen tätä näyttöä. Ja minä luulin, että jos se on oikeasti tällä lailla, että se keskeyttää sen videokuvauksen, se pitää aloittaa aina uudemman kerran, kun tätä näyttöä säätelee, niin minä palautan tämän saman tien verkkokauppa.comiin, koska se olisi ollut ihan tyhmää. Että ohjekirjassakin luki jostakin syystä, että siitä pystyy kuvaamaan tämä näyttö ylhäällä siinä tavallaan niin kuin selfie-modessa niin sanotusti, että näyttö on tässä näin ylhäällä, kun 1080p 20fps. Se tuli mulle todella yllätyksenä, mutta onneksi siihen löytyi asetus, jolla sen pystyi muuttamaan. Että nyt minä pystyn säätelemään tätä näyttöä videokuvauksen aikana ihan miten minä haluan, että siitä ei sanottu mitään tuossa ohjekirjassa siitä, että sitä voi muuttaa sitä asetusta, mutta onneksi minä itse löysin sen tuolta asetuksista, että minä sain sen muutettua. Mutta nyt niihin huonoihin puoliin, ja heti ensimmäisenä tämä huono puoli on täällä kameran pohjassa, minne laitetaan tämä muistikortti, ja niin kuin näette, muistikortin paikka on aika suhteellisen pieni, että sinne menee ainoastaan microSD-kortti. Ja se oli aika huono tämmönen ominaisuus tässä kamerassa, mutta onneksi mulla oli näitä microSD-kortteja, että se olisi ollut vähän parempi, jos sinne olisi mennyt sillä adapterilla tavalla, että se microSD-kortti työnnetään sinne adapterin sisään, tai sitten se on integroitu suoraan se microSD-kortti niin sanotusti sinne adapteriin. Että vähän niitä isompia muistikortteja, että jos niitä olisi vielä mennyt tänne, niin tämä olisi ollut ihan niin kuin todella hyvä kamera, mutta kyllä se menee tällä microSD-kortillakin. Että ei siinä mitään, tämä on vaan vähän sille huonompi, tai semmoiselle henkilölle huonompi ostaa, jolla on ainoastaan noita isompia muistikortteja, ja sitten sen pitää ostaa just tälle kameralle erikseen se microSD-kortti. Mutta se oli yksi huono puoli, mutta se ei ollut mulle tavallaan niin sanottu huono puoli. Ja sitten on toinen, tämä 4K-kuvaus, niin kuin saatatte tuosta kameran etupuolta nähdä, että siinä lukee 4K. Mutta tämä tuli myynti-ilmoituksessa heti niin kuin esiin. Ja mulla ei oikeastaan haitannut tämä, minä ostin tämän kameran silti, koska 4K-ta minä en tule kumminkaan käyttämään. Mutta tämä 4K on myös todella turha ominaisuus tässä kamerassa, koska 4K pystyy kuvaamaan ainoastaan 4K 15 fps, että se on todella heikko.
Minä en voi ymmärtää, miten tähän kameraan on laitettu 4K-kuvaus, jos sillä ei saako 15 fps kuvattua. Mutta se ei ollut mulle mikään pettymys, minä tiesin sen jo kameran ostaessa, mutta pettymyksenä mulle tuli enimmäkseen tämä hidastus. Minä ostin tämän kameran myös sen takia, että minä pystyn ottamaan hidastuksia, ja hidastuksia todella hyvällä FPS:llä, että täällä luvattiin, että saa otettua hidastukset 720p 120fps. Mutta, siinäkin oli pieni mutta, siinä pystyt ottamaan hidastuksia ainoastaan vain 3 sekuntia. Siinä pystyt kuvaamaan 3 sekuntia ainoastaan vain hidastuksia. Ja minä luulin, että se johtuu mun muistikortista, koska tämä mun muistikortti on mitenkään kovinkaan nopea ja ei mitenkään kovinkaan hyvä. Mutta se ei johtunut mun muistikortista, vaan mun piti ihan ohjekirjasta katsoa, että onko se ihan tosi asia, että sitä ei pystykö 3 sekuntia kuvaamaan vaan hidastuksena. Ja se on ihan tosi asia. Sitä ei kerrottu myynti-ilmoituksessa, sitä ei kerrottu missään. Mutta se tuli mulla sitten tämän kameran ostaessa esiin, että se on aika semmoinen huono puoli. Että jos olette ostamassa tätä niin kuin hidastuskäyttöön tai semmoisen, että te haluatte oikein paljon hidastaa videoita, niin tää ei ole todellakaan hyvä siihen, että pystytte kumminkin hidastamaan 60 fps, mutta ette 120 fps 720p laadulla, koska sitä ei pystykö 3 sekuntia 3 sekunnissa, tai 3 sekunnin hidastus on ihan turhaa. Pienenä huonona puolena tässä kamerassa myös tuli se, että nämä videot, mitä pystyy ottamaan, niin pystyy kuvaamaan ainoastaan vain 20 minuuttia enintään tällä kameralla, ja sitten pitää käyttää niin kuin pois sitä videokuvasta ja aloittaa uusiksi, nimittäin täällä mun vanhallakin videokameralla pystyy 29 minuuttia. Siinä on se 9 minuutin pieni ero, mutta sekin on aika runsaasti, kun alkaa vertaamaan, että jos on jotakin tärkeää kuvattavaa, niin sitä pitäisi käyttää pausella ja aloittaa uusiksi, mutta se ei ole mulle niin iso asia, enkä mie ota sitä mitenkään itse huonona puolena, mutta joku voi ottaa. Mutta tällä kertaa tämä arvostelu alkaisi olemaan tässä. Kamera on erittäin hyvä, ainakin meikän käyttöön. Mie erittäin todella niin kuin suosittelen, jos haluatte ostaa niin kuin aika suhteellisen halvan kameran, jolla pystytte ottamaan hyvät kuvat ja erittäin hyvät videot ja video. Laatu on erittäin hyvä, niin tässä on se kamera, joka kannattaa oikeasti ostaa. 399€ ei ole mun mielestä kovinkaan paljon tähän kameraan verrattuna ja näihin ominaisuuksiin verrattuna. Että tää on tullut 2015 vuonna, eli tää on myös erittäin uusi kamera, että suosittelen erittäin paljon. Mutta toivottavasti tää video auttoi jonkun verran. Ja toivottavasti katsoitte ennen tätä kameran ostoa tämän, että jos täällä oli jotakin semmosia ominaisuuksia, minkä takia ette nyt tätä kameraa osta, joka tuli tällä videolla ilmi. Jos teillä on jotakin kysyttävää tästä kamerasta, niin laittakaa ihmeessä tuonne kommentteihin, mie vastailen niihin kommentteihin sitten, jos teillä on jotakin kysyttävää. Mutta meikinäisen nimi oli Fina Arskats, a.k.a. Arttu Pyhärvi. Se olisi tällä kertaa. Morjens!